No niin, tää oli tämmönen vanha DOS-peli. Tää on tämmönen side-scrollin räiskintä. Vanha klassikko. En oo kovin montaa kertaa pelaillut tätä. Mut mitä viimeks kokeilin, mitä mä tästä video teen, niin hyvältä vaikutti. Se on hyvät kontrollit tässä pelissä. Ai että se sai valita näitä kenttiä heti alkuun. Otetaan nyt siitä vaikka se. Milles tässä oli nää Spacella ampui? Nuolilla liikkuu. Okei, se pystyy näkyykkyyn. Milles tää hyppäs? Altilas. Tää on aika nopea tempoinen peli. Vähän niinku Sonic menee nopeeten. Mitä ne on jotain peliohjaimen kuvia? Hyvät musiikit. Ei oo grafiikoissa valittumista. Jostain syystä tykkäsin tästä pelistä jo nuorempana. En muistanut kenen kaverin luona pelattiin. Jam. Vähän porkkana. Oho. Oho. Näkyy, ei tässä ainakaan vauhtia puutu tästä pelistä. Oho. Ei varmaan kauan se edes paikallaan. Oho. Tännäköiseksi peliksi tuten homma toimii. Ai jää, se on tommonen juttu. No niin, just.
Hyvät musat. Ai ai, pääset takaisin tän. Oho. Nyt voit olla tiukka paikka. Oho. Niin, ei pysty hampua seinistä läpi. No ei jää niitten päällä, ois varmaan pitänyt mennä. Aina tuo ikkuna, kun se on alt-napin takana. Tuon napin vaihetta. Häiritsee vähänkö tälle. Tää ikkuna sä pelät, että käyttää tätä DOS-boksia just. Tähänkö mä jäin? Oho! Oho. No niin, tietenkin. No niin, pääsee siitä läpi. Ja sinä suunta, mihin pitää mennä.
sehän kiva. Kokeilis välillä jotain muuta tasoa. Kokeillaan sitä ensimmäistä nyt. Joo, tää se oli varmaan mikä mulla olisi just toisessa videossa. Kill disrupted. Joo, just. Hyviä kylttejä. Joo, ja taas. Siinä oli joku checkpointti. En tiedä miksi ne ei ole nykyään tätä vääntänyt enää millekään koneelle. Aika nopea tempoinen peli on. Ow! Mitä? Mm-hmm.
Joo, tosiaan, minkähän takia tätä ei oo. Ja sitten väännetty tuota no. Nykyisimmillekin. Mikä kuuluu hyvät musiikit on. Näillä grafiikassa on valittamista. Joo, tuo käy aina. Nohan niinkö Sonicin sen on putkettu. Tätä peliä voi suositella jo jollekin, jos ei ole aikaisemmin nähnyt. Tykkää tän tyylisestä niin muuta kuin tosboksille vaan. Oho. Mä oon aina tykännyt tästä pelistä tää. Silloin jo PC-aikana. Kun vielä DOS-pelejä pelailtiin. Joo, taas tuo ikkuna. Kun ei niinku kersi tota Alt-T Spacea painella.
Ei kyllä. Okay. Tästä on hyppynappi muuttu. Nyt mä tein tämmösen kätevän jutun, että mä tein tän tuohon Z ja tuohon tuota X. Jos se toimis vähän paremmin. Tulee kokeilta ja toimiiko tämä vähän paremmin. Ja nyt tässä niinku Z-alle ja X-alle. Se ei nyt se ikkuna alkaisi. No niin, nyt meni jo napeissa sekaisin. Vähän rukkia. Ainakin suunta on oikein. No niin.
Oho. Minne sitten? Tänne kai. Oho. Ja siinä oli sellainen sekretti. Ja nytkö se menetti sen? No se tuli tarpeeseen. Se kohta kuollut. Tietysti. Siinä on esimerkki, miten tehdään musiikkia perin. Oho. No niin, justi se. Game over. Vielä kokeillaan joku sana taso. Sitten saa riittin. Ei menisi liian nopeeta. Oliko täällä mitään? Oho. Ajasta voi tän hyppynappia pitää pohjasta. Thank you.
tää on hyvä peli. Ei voi muuta sanoa. Saisi olla enemmän tän tyylisiä. Oho. Mä en tiedä mitä arvo sanoo näin, jos pitäis sanoa, niin kyllä tää on ainakin jotain. Vähintään 4/5. Tosin mä voin olla vähän puolueellinen, että kun mä tykkään itse tästä pelistä. No vähintään 3. Jääkö siihen kohtaan nyt? Ja tuoltakin se tarkoittaa nappipohjaa, niin... Eli se joutuu rämppäin tää nappi. Eli mä jäin tähän. Ai jää se pitää mennä tänne ylös. No niin. Oho. Tulee taas mentiä vähän liian nopeeta.
No niin. Joo. Semmonen peli.